Tervetuloa Erkin päivän karanteeni olut videon pariin. Nyt meillä on olutta täällä, juhlikaamme sitä. Eli tavoitteena on, tai siis pyrkimyksenä, aikomuksena ja lupauksena myös juoda yksi olut tai arvostella, juoda ja arvostella, vaikea arvostella juomatta. Yksi olut niin kauan kuin karanteenielämä kestää. Ja oikeastaan deadline on se, kunnes pienen baari taas aukeaa. Koska silloinhan kaikki on taas paremmin. Hyvin ei voi sanoa. Kaikilla ei varmasti tule olemaan hyvin, mutta paremmin. Tänään arvostelussa Brekkeriet Low and Slow. Tämän oluen olen laittanut äänestyksiin jo varmaan 10 kertaa, eikä se ole koskaan siellä voittanut. Ymmärrän, teitä ei kiinnosta länskruunalaisen pienpanimon 1,6% wild ale, eli villihiivalla käytetty ale, joka on kuivahumaloitu sitralla. Mutta minuapas kiinnostaa aika paljon. 1,6. Tosi harvinainen prosentti, koska ainahan oluet on joko alkoholittomia, eli maks 0,5, tai sitten ne on siellä ykkösolueessa 2,8, mutta 1,6. Minua kiinnostaa kovasti, koska toivoisin, että tämä olisi semmoinen ultimaattinen niin sanottu vetokalja. Tämä ei tietenkään voi olla yhtä hyvä kuin Whiplash Northern Lights, mutta tämä on myös hyvin erilainen ollut, koska tämä pitäisi olla kuitenkin selkeästi hapan. Low and Slow, ihana tuommoinen vihreä labeli tässä. Tämä taitaa olla yksi harvoja, nääkään ei se harvoja panimet, joka ei ole vielä siirtynyt tölkkiin tämmöisestä niin kuin jännistä, moderneista panimoista. Olen nähnyt kyllä muutaman tölkkivedoksen ja mä toivon, että se tulisi tölkkiin, vaikka pullossa on puolensa, mutta pullon puoli on vain fiilis. Kaikki muut edut ovat tölkillä. Heidän special-sarjaa, ohra, vehnä, ruispohja. Tänne on keittoon laitettu myös sokeria. Mä yritän miettiä, matala prosentin olut tehty, johon laitettu myös sokeria. Eikö siitä pitäisi silloin tulla vahvempi? Voisiko joku kommentoida, että miksi 1,6% oluen keitossa on käytetty sokeria? 97% luomuraaka-aineita. Luomuksi sitä ei silti sanota. 1,6. Ja villihiiva, se tulee bretta ihanasti. Siis, mulla on vähän ikävän villihiiva-oluita, koska mä oon juonut tässäkin vaan tommosia kettle soureita, missä puuttuu kaikki kompleksisuus. Tästä tulee heti siis tuoksustehuomaus kyllä prosentteja, koska toi villihiiva on, sen yhdistää semmosiin vähän vahvempiin, monimutkaisempiin englantilaisiin, vaikka sesoneihin tai farmhouse-eleihin. Hieman aamuista tukkosuutta huomattavissa, joten ne saa hirveästi tuoksua muuta kuin ton ihanan bretan, mutta maistetaan. Yksi huikka, kaikki tätä säännöt. Kompleksisuutta. Niin paljon, 1,6% edelleenkin, herran jumala. Tässä on happamuutta, niin kuin silleen reilusti, mutta ei silleen, että se olisi niin kuin oikeasti haastavaa. Että jos on juonut hapanoluita, niin ei tässä niin kuin liikaa ole, mutta silti se on niin kuin, ei ole säästelty. Villihiivat tekee siihen tosi paljon ulotteellisuuksia, koska olisi jotenkin tosi hassua ajatella vaikka juovansa täysin maustamatonta Berliner Weissea tai Sour Aleä. Gosen mä vielä tavallaan ymmärränkin. Mutta noin on tosi harvinaisuuksia, koska se kumminkin se maku on aika yksiulotteinen väkisinkin. Mutta sitten kun mennään villihiivapuolelle, niin sieltä löytyy ulottuvuuksia, löytyy mausteisuutta, löytyy semmoista vähän tallimaisuutta.
Ja mä on, tää on, siis mä toivoin, että on hyvä, mutta mä pelkäsin, että se ei oo, mutta tää on siis ihan mieletön. Tästä ei jotenkin tämmönen villihiiva olut vielä, niin se ei, tästä mä en ikinä arvaista tätä vaikka alle 5-pinnoseksi. Tai siis mitä nämä prekkerit yleensä on neljässä, 4,5, 4,7, niin mä en niinku tunne tästä, että olisi matalampi. Sitten on semmoinen pieni mehukkuus on sit saatu sen villihiivan päälle tuolla sitran kuivahumaloinnilla. Et se nyt ei ole, tää on tölkitä, tämähän on siis sitran kuivahumalointi, niin sehän tästä niinku katoaa vähitellen tai muuttaa muotoa. Tää on tölkitä pullotettu marraskuussa, parasta ennen 2024, että tää on tarkoitettu kuitenkin, että tää kestää aikaa ja sitten ei haettu ehkä semmoista just mehukommin kuivahumalointia, koska semmoinen ei kestäisi, mutta semmoisen pienen lisä vivahteessa tulee, joka tukee vielä sitä kompleksisuutta ja tuo siihen vielä niin kuin yhden ulottuvuuden lisää. Että tässä kyllä niin kuin, tässä riittää maisteltavaa. Ja 1,6, oh, uskonko? Happo, mutta on makua. Tää on sika hyvä. Jes, tää on parempaa kuin mä uskalsin edes toivoa. Oh, arvosana. 8,4. Vieltä se tuli. Toinen kasi. 8,4. Tämä on ihan mieletön. Tämä on ihan mieletön. Totta kai siihen antaa vähän lisää se, että se on mataprosenttinen. Että jos se olisi 5,4 niin kuin muutkin, niin sitten mä tavallaan vertaisin suoraan niitä vastaan. Nyt mä annan sille pienen bonuksen siitä. Mutta kyllä tämä niin kuin pelkän maun ja profiilin perusteellakin menisi korkealle ihan sinne huipulle. Ah. Vaikka mä niin rakastankin kaikki double, triple, fruit, eksoottisia purkkaoluita, niin kyllä villihiiva on rakas paikka mun sydämessä. Ja mä en ole pitkään aikaa juuri mitään brekkeriettiä. Tässä se on. Brekkeret low and slow. Suosittelen kaikille. Tätähän saa, jos siellä on jotain ravintoloitsijoita, joku kauppiaita tai jotain semmoisia, niin tätähän saa myydä ilman mitään sen kummempia lupiakaan. Että ei muuta kuin pöhinää pönttö. Hei, kiitos tästä. Nyt mun pitää lähteä juoksemaan metroon. Se on sen verran lumisadetta, että tänään taidan nyt nöyrtyä ja jättää fillarin tuohon pihaan. Mutta ostakaa tätä pienen webshopista. Tää on ihan sika hyvä. Tätä saa myös Powered by Pienkaapeista, jos asuu Espoossa tai Lahdesta tai Porista tai mä en tiedä saaks tuosta Kallion K-marketista myös, mikä on tuossa mun lähellä. Siellä kasvien kaappi, niin voi pihommata. Mutta ihan mieletön janojuoma ja nautiskelujuoma, ei ainoastaan janojuoma. Oh, mä jään tuon loppuun ja lähden matkaan, jotenka me nähdään, ei kun hei, äänestys. Huomiseen te saatte äänestää, kyllä. Huomenna on kuitenkin perjantai. Eikö ette saakka? Eikö saatte? Joo. Huomenna on perjantai. Mä laitan tohon muutaman eri laagerin ja pilsnerin äänestettäväksi, koska huomenna on pizzapäivä. Pizzaa ja pilssiä. Niinhän se sovittiin viime kerralla. Pizza ja pilssiä. Pitää etsiä hyvä pizza ja äänestäkää mulle pilssi siihen seuraksi. Arvostellaan vähän Lagersoni. Hei, kiitos taas tästä. Painakaa peukkua, niin aina lämmittää mun sydäntä. Ja nähdään taas huomenna. Moikku!